No hiljaa jo. No level upikin jo. No ei jakso edelleen se sama. Joo, hoija. Tää on varmasti oikeesti 17 kertaa, kun mä tätä yritän. Nää ei nää normiukot oo ollenkaan pahoja, mutta siis iso tyyppi pääsee läpi. No kyllä no kaiteet tälle niin, niin jotenkin ihan älyttömän vaikea palaa, että antaa kickdropin mahdollisuuden, mutta sitten kun rupee kickdroppaamaan, niin se menee vittu päin kaiteita. Toto iso, en mä nyt täällä kehtaa ruveta. Aha, nyt ne tuli kaikki muutkin tänään. Nyt ne on kaikki yhdessä sinne. Eipä kehtaa ihan hirveesti ruveta. Keep doing this! If you idiots could keep your eyes open, we wouldn't be in this mess!
En kyllä kehtaa nyt ypäätä. Enää nyt mene sinne. Afraid of what I will do when the cloudburst is charged? Don't be. I have guaranteed your protection. Fear what will happen to you should you fail to charge it. Keep calm, all of you. We need to protect Scarecrow. Whatever happens, don't let the vet through. Not a chance. We can take it. Hey, I'll get stupid to you. Missä ne nyt on? Mennään just tonne alle. Se kuuli heti ensimmäisestä. Onkohan mä sille joskus antanut vähän... Vähän sen tota... damaakea. Mennään disabloimaan ton aseen. Eli otetaan täältä tämä, mikäs tämä nyt olikaan. Tämä näin. No elää nyt mene sinne takaisin alas. No helvetti sinun kanssa. Mikähän tämä on, kun... The minute Ace Chemicals failed me. Tuon pystyt disabloimaan ton laatikon. Jaa, se olikin mun takana. Aha. Sun pitäis tulla sieltä ylös. Missä se nyt on? No elää sinne mene. No nyt se korjas se jo vittu. The cloudburst still isn't ready. Keep supplying me with cells. Hyvä, kun se on yksi ja se huutuu. Puutelee. Missähän se nyt on? Loading this.
Älä jää nyt siihen vittu seisomaan. Miksi vitussa sä jäät siihen? Tiedätkö mitenkä paljon tuohon pitää osua? Missä se on? Tuon. Ei se ihan älyttömästi onneksi damagea ota tosta pyssystä. Minne se nyt meni? Mitä se tonne asti se heitti? I can't do that yet. Yes. Huh. Moneskohan kymmenes kerta se oikeesti oli? No ehkä nyt ei mones kymmenes, mutta ehkä 15 kertaa. No ei, 15. 12.5. Okei, mitä vittu? Mä olin niin innossa, että mä en yhtä kuunnellut, mitä mun pitää tehdä. Se on tuolla tuo. Let me out, please. You've got to get me out of here. They're insane. You lied to me. You've got one more chance, Stag. One. Okay. Look, Scarecrow came to me. He needed my help with the cloudburst. What does it do? Aha, nyt sieltä rupes tulee sitä kaasua. No! Don't let them touch me! The cloudburst, Stag. Tell me what it's for. I don't know. It's all over my skin. It's crawling all over my face. Face, I should leave you to your nightmare. Oh.
Se tappoi se. Okei, mitähän mun nyt pitää tehdä? Mä kysyn muuten ihan liikaa tätä, että mitähän mun nyt pitää tehdä. Mä itteekin ärsyttää se. Itteekin ärsyttää se. Mistä sitä tuli? Ei. Vittu, mä vasta 45% tehnyt tästä. Oh vittu, että on pitkä peli muuten meikäläisen. Oikeesti mitä tässä nyt pitää tehdä? Ahaa, okei. Päästiin sentään ovesta. Ui vittu, kun se aika. Moment we've both been waiting for. Scarecrow's just down there. So are you gonna stop him and save Oracle? Or am I gonna get another hit of that delicious gas? You watch helpless as she dies. How do we decide? Aha, mä en pysty käyttää. Roll up, roll up. It's the pick the real scam. Tää vittu. So there's our first contestant. Miten ne on kaksi? The one with the ears. Step up and have a go. What's your name, sir? No, Jokeri. Ai vittu, tietysti mä otin aina sen väärä. Ei se mitään uutta oo. You're not dying. Just feels like you are. My toxin is filling your lungs, drowning you in your greatest fears. What can you see? A city engulfed in fear. Betrayed by those you trust the most. Your darkest secrets revealed. As I tear your mind apart, Gotham will watch. I will cut that mask from your face. And the whole world will see the fear in your eyes. Then they too will understand. There is no savior. No more hope. No more Batman. Maybe it's Kun mä haluun olla Batman. Tää vittu tänne tässä tapahtuu. Niin se tuo kaasuko. Tää? I can't believe how strong it is. Defend yourself. Oh, okay. Hirveesti uusia potkuja ainakin tuntuis olevan. Siis toivottavasti tää on jotain hallusinaatiota tää. Au, vittu, no tää on jotain hallusinaatiota kyllä. En tehnyt tuota. Au. Noni, sitähän minäkin. Joku ampui meitä, niinkö? Something's changed. You're different. I prefer to call it a work in progress, but it does show potential. You're trapped.
there's nowhere to run. Who said anything about running? Okei. No onneksi minä osaan liittää kuitenkin. Täh? Mikä vittu tämä on? Helikopterihan se siellä. What I gotta do? Joku siellä nyt piipittää jossain. Mikä? Onko mulla viesti tulossa? Ruoka on valmista. Ah, ei. Ah. How does it feel to see your city on the brink of ruin? Your friends in the clutches of death? Stretched yourself too far this time, Batman, and now your failure is all but complete. As that final dying breath escapes her body, she will know you are the one who failed her. Alfred, he's holding Oracle at the safe house in Chinatown. Okay. I'm heading there now. Please hurry, sir. There's no telling what he'll do to her. Baffler? Puzzler? No, it's Riddler. I'm sure of it. That's Baffler. What I'm telling you. There's lots of them. You ever heard of Clue Master? You're kidding, right? That one leaves clues at the scene of the crime, not riddles. Minnekä se lähti taas menemään? Riddler built a robot army? Oh man. Onko se tän talon katolla ihan? They said there was an army out there. They really meant it. Joo. Täs pääsikö täältä ylhäältä sinne? Ei. Onkohan tuolla jotta? No, katsotta. Aha. Mistä se muuten tiesi, että se on täällä? All the way here and Crane's killed her already? He's got no sense of occasion. We both know fear is theatrics, Batman. So permit me the indulgence of putting on this show. Maybe I got Bagface wrong. Oh, oh, here comes the toxin. I can practically taste it. What's happening? Barbara! Yes, you see it now. The horror behind the glass. No. The monster that will be your end. Yeah, munko pitäis pelastaa tää jotenkin täältä. Don't listen! Barbara, it's me! Your friend! You won't get me. I won't let you get me. Fuck! You will bring death to all who follow you. The fuck shit hell! Sir, what's happened? She's gone, Alfred. What do you mean? Barbara. Scarecrow was punishing me. Oh, fuck. No. Oh, my. Well, sir, we need...
Siis ei, en mä nyt voi jättää tuota Oraclea tonne. Oikeesti. Hey, come on! Batman, what happened at the safe house was not some cruel game. It was necessary. Fuck! It's about what you became in that room. The hero who failed. That's what I want to work. Hey, oikeesti! Saatana. Eihän muutakaan voi. Tää on ainoa paikka minne mä pääsen. Onpahan taas. Arkham Knight's got the badness sights. He's gonna take him real soon. Täällä on taas joku. Eihän mä en, että tule ikinä ratkaisemaan. Mä pitää joskus käydä ratkaisut kahtomassa, että mitenkä niitä etiittää. Trust me, don't hit the banks. They're spoken for. Aika siististi menneet to. Viitta tuolla. Niin pitää varmaan kaasua painaa, että eteenpäin pääsee. Etkä mukaan kiipeä siitä ylös. No voi helvetti. Good to see you, Batman. Ja vituuto. Hey, Batman. How you doing? Let me know if you need anything. No, mikäs vitu juttu tää nyt sitten oli? Penguin gang. Scarecrow assailants. No se on tyhjä. Watch yourself. Ketä ois saatu kiinni? You're standing here. I don't like this. Be quiet. If it comes for me, I'm putting one in its leg. You ain't shooting nobody. Owens knows who we are, don't you, pal? I was wondering how long it would be before Penguin showed his face. Yeah. What the hell happened on that airship? Scarecrow took the cloudburst. I'm guessing that's bad. Where's Gordon? He's still looking for Barb. I can't reach him. Tell me you found her, Batman. Cash. I'm sorry. No. Don't say it. Not that. If Gordon comes back, he'll lock him up. He goes after Scarecrow. It only ends one way. Doesn't seem real, Batman. I can't imagine what Jim's gonna do. Barbara was everything to him. Ivy cares about the environment, Batman.
You gotta give her credit. That's not a popular position to take these days. Jäänkö mennä tuonne sisälle vai? And that'll happen how? Ei nyt voi vittu olla. He ove läpi. Ah, tuolla. I need your help. From where I'm standing, you need a miracle. Why didn't the gas affect you? You are scared. You would be too, if you knew what Scarecrow's planning. And I should trust you. Why? Because without your help, every plant in this city will die. Aika hyvin veti psykologisen ässän hihasta. About that miracle. I created a spore to counter the effects of Crane's toxin. It's easy when you know how. And can manipulate plants on a molecular level. Could it protect the entire city? Theoretically. But there's no way I can produce enough on my own. Then let's get you some backup. Uh-huh. Where to? The botanical gardens. They're the oldest plants in Gotham. They'll tell me what we need to do. Sinä tiedät, minne pitää mennä istumaan. Vähän saatkin toisen penkin. Täällä on, sisällä on raja, no. Cash, the shutter door isn't opening. What's happening? There's one big mother of a tank driving around out there. It doesn't look friendly. Neither do I. Open the shutter door and I'll scan it from the rooftops. See if I can find a weakness. I'll open it. Try not to get killed.